oikein hyvää päivää katsojat. Se on Samu täällä. Terve tänään. Ja taas Fort. Toivottavasti te näette mun nappiksen. Ja tämän näytänkin. Mä tulin ihan äsken pelaan, niin mä taidan olla vähän huono. Okei. En mä hävittä. Jos mä olisin hävittänyt, niin oikeesti. Mä oon Suomen Markuin. Mä oon Suomen paras pelaaja kappaneista. Mutta mä oon vähän lisää uskoa. Okei, mitä nää pelaat? Oho, mitä mä teen? Joo, huomaa vähän, että tuli äsken pelaa. Oh, jäi. Okei. Ja siitä boksi vaan. Ja toinen. Seuraava. Miten mä missaan kaikki luodit? Okei. Ei. Leppä. Sniper. Okei. Sitten. Näkikö kukka? Mä reporttaan varmaan. Oikeesti. Mä reporttaan varmaan itteni ihan just. Okei. Jääkö mä nyt ensimmäisen kerran? Jääkö mukaan ensimmäisen kerran nyt? Jännä. Mä tiedän, musta vaan tuntuu, että mä jää. Ja boksi. Okei, se ei ollut crack. Mä luulin, että se oli crack, mutta ei ollut. Okei, 18. Ei mitään mä teen. No, tää video oli tässä näin. Kiitos kun katsoit. Se on moro.